Muistatteko mun edelliseltä videolta Aapo Olervon, miehen, joka riiteli vartijoiden kanssa parkkihallissa skeittaamisesta? No, tänään mä menen Helsinkiin selvittämään, mitä Aapo on miehiään. Ollaan menossa kuvaamaan Aapo Olervon kanssa videota. Ollaan täällä näin matkalla ja shoutout tälle äijälle, kenen lappu täällä on. Shoutout tälle äijälle, harmi et siinä ei lue koko linkkiä, niin vähän paha. No niin, me ollaan täällä jossain skeittipuistossa Töölössä. Aapo sanoi, että sen pitäisi ilmestyä tänne tasalta, niin ei oo vielä. Yksi minuutti. Totta. No niin, nyt sen pitäisi olla tässä. Jep. Kattokaa, siellä se on. Päivää. Herrat. Mitä Aapo? Mitäs tässä? Mitäs tässä vähän? Mikä sun oikein nimi on? Jussi Kalle. Aika pitkä nimi. Ei ole kukaan ikinä sanonut Jussi Kalleksi. Hyvää päivää, Aapo. Päivää. Osaisitko sä omin sanoin kuvailla, että kuka on Aapo Olervo? Mä olen Aapo Olervo, 36 vuotta. Harrastanut skeittausta 11-vuotiaasta asti. Mä oon sinkku, en seurustele. Mä oon oikeastaan pyhittänyt tai käyttänyt koko elämäni skeittaukseen tai skeittauksen ympärillä tapahtuviin asioihin, että oikeastaan mun elämä pyörii niin kuin skeittauksen ympärillä tai on pyörinyt koko elämä, että oon mä siinä tehnyt aika monia muitakin asioita, että eri alan koulutuksia, eri alan töitä ja lähinnä skeitannut koko elämäni. Mistä toi skeittaaminen sitten lähti? Alun perin vitosluokalla mun hyvä ystävä, sen aikainen paras kaveri, tai kaksi parasta kaveria homma skeittilaua ja sit me alettiin ensin skeittaa vähän aikaa syksyllä kadulla ja sen jälkeen talvella kaveri autotallissa käytiin kirjastossa lainaamassa kirja, missä opetettiin, että miten tehdään ollia ja talvella vähän ollia treeniä. Sitten tuli Tony Hawk Pro Skater 1. Siitä sitten innostui. Se lähti oikeastaan sitä Tony Hawk Pro Skater 1. Ja se, seuraavana vuonna sitten, sitten mä opin tekemään ollien ja kickflipin ja frontside ollien ja popshovitin ja perustemput. Että siitä se oikeastaan niin lähti liikenteeseen. Mites millainen skeittilauta sulla on täällä tänään mukana? No tällä hetkellä mulla on mun oma pro-modeli, Major Labelin lauta. Mä en enää skeittaa Major Labelille. Tää on vähän kulunut tällä hetkellä. Otekin on vähän nyt kitarassa melkein, mutta 8-tuumainen lauta, 139 Independent Hollow Trukit, Ponsin 5-2, 52-milliset renkaat ja Swissin laakerit, popcornin ja muistaakseni laminan pultit ja muistaakseni Jessupin grippi. No miksi sä tykkäisit just skeittaamisesta lajina? Siinä on niin paljon itsensä semmoista haastamista, että mä tykkään haastaa itseni. Että siinä on pienimuotoinen jännitys koko ajan, mutta sitten, mä tykkään haastaa itseni, että se, tavallaan, että aikaisemmin mä oon harrastanut jääkiekkoa ja mä oon harrastanut jalkapalloa ja jääpalloa ja tosi laajasti lumilautailua ja vaikka mitä lajeja, että ehkä siinä on se lajin hankaluus ehkä varsinkin alkuvaiheessa, että se oli niin vaikeeta, että sit kun sen pääsee sisälle, niin sit sitä kun alkaa kehittyä, niin jää koukkuun tavallaan siihen, että oppii niin vaikeita asioita. Että vaikea sanoa, mikä siinä on se tavallaan se juttu, mikä pidetään niin kuin koukussa siihen lajiin. Mutta semmoinen itsensä haastaminen ylipäätään. Itsensä haastaminen, että kyllä mä tykkään kyllä kisaskeitata myöskin, mutta myöskin niin kuin, aina jos mä saan joku uuden tempun ländättyä, niin se tuo kyllä mulle myös tavallaan tosi hyvää fiiliksen sille päivälle, että voi tavallaan lähteä hyvillä mieli aina kotiin ja teistä tuli tehtyä joku uusi temppu tai että ne on tavallaan semmoisia muistoja, mitä kerää. Tavallaan muistaa tosi selvästi ne kaikki temput, että mä oon tehnyt 10 vuotta sitten tämän tempun ja 15 vuotta sitten tämän tempun, että ne on tavallaan niinku muistoja. No mikä on sun lempiskeittitemppu, jos pitäisi yksi valita? No kaikkihan lähtee tavallaan olliesta, mutta mun lempitemppu on kyllä ehkä kickflippi. Suora kickflippi on ehkä mun lempitemppu. Sitä mä teen todella paljon. Mitä sä sanoisit, että mikä on sun elämän tavoite? Mä aika monesti niin kuin mun videoblogissakin ja sosiaalisessa mediassa, että mä yritän elää aika normaalia elämää, että yritän tehdä töitä ja tienata sen verran rahaa, että tuun toimeen, löytää naisystävän ja toivottavasti perustaa perheen, pysyä terveenä, pystyä jatkaa mun harrastuksia ja olla onnellinen. Mulla ei ole kauhean suuret sinänsä niin kuin elämän tavoitteet tai haaveet, että vaikka niistä on aika kaukana, ne alkaa tuntua suurilta, jos niistä on kaukana niistä tavallaan omista haaveista ja semmoista jutusta, mitä haluaisit tehdä, mutta sä kans mainitsit noista opiskeluista, mitä kaikkea sä oot opiskellut? No yläasteen jälkeen mä lähdin opiskelemaan kauppakouluun. Mä olin 2,5 vuotta kauppakoulussa ja se valitettavasti jäi kesken. Ehkä mä menin sinne vähän ehkä siitä syystä, että mä en ollut varma, mitä mä haluan tehdä yläasteen jälkeen. Ja meillä meni aika paljon kaveriporukka sinne kauppakouluun ja sit siellä tuli aika paljon pelattua tietokonepelejä ja e-urheilu alkoi silloin vähän niin kuin nostaa niin kuin katsettaan. Niin
se ehkä herpaannutti vähän sitä keskittymistä ja myöskin skeittiparkkien sulkeminen tai harrastusmahdollisuudet oli aika nollissa silloin, niin sinne tuli vähän semmoinen elämänvaihe, että ei oikein mikään kiinnostunut, kun ei päässyt skeittää, että opiskelu ei sujunut ja skeittaus ei sujunut ja parisuhde ei sujunut ja se jäi sen takia kesken. Sen jälkeen mä kävin armeijaa Sodankylässä ja sen jälkeen mä lähdin rakennuspuolelle. Siellä mä en ollut kylläkään kuin puoli vuotta ja mä en kerennyt päivääkään käydä siellä niin kuin tavallaan sen salin puolella, että mä olin pelkästään teoriatunneilla puoli vuotta ja sitten tuntui, että ei tää nyttenkään lähdetään opiskelu vielä oikein niin kuin etenemään. Ja sen jälkeen nyt viimeisimpänä päihde- ja mielenterveyspuolta 2018 ja valitettavasti sieltäkään en valmistunut. Että nyt on taas miettinyt muutaman vuoden tauon jälkeen, että olisi mukava lähteä opiskelemaan jotakin. Joo, tosiaan sä oot siirtynyt noista suomenkielisistä videoista englanninkielisiin videoihin, niin mistä se johtuu? Mähän tein silloin alun perin, mä en tiedä, ootko sä seurannut mun videovlogia, mutta silloin kun mä aloitin sen 2022, niin mä tein sitä ensin suomeksi. Joo. Ja sitten mä voitin täällä, itse asiassa muistaakseni täällä Eltsussa vai Espoossa, no täälläkin mä voitin yhdet kisat, mutta sitten mä voitin semmoisen kuin Best Foot Forward skeittikilpailun ja niin sen jälkeen mä pääsin finaaleihin Itävaltaan Innsbruckiin. Sitten mä mietin, että miten mä nyt tuun tekemään tätä videovlogia, kun mä menen ulkomaille. Sitten mä olin, että okei, että mä muutan kielen käytännössä englanniksi, että jos mä menen ulkomaille, niin mun pitää puhua siellä 60 koko ajan englantia. Ja jos mä aion tehdä sitä videologia siellä, niin se kieli pitää olla englanti siellä. Sitten mä teen 3 jaksoa tai 4 jaksoa englanniksi. Ja sitten mä vähän jännitin, että miten mä osaan niin kuin englanniksi tehdä sitä sisältöä. Loppujen lopuksi mä tulin takaisin sieltä reissusta, mä olin se, että no ehkä mä jätän tämän kielen nyt englanniksi. Ja videologi siirtyi seuraavalle niin kuin, tasolle siinä tavallaan sen, että kun pääsi niin kuin Eurooppaan kisoihin ja sitten alkoi puhumaan englantia ja niin kuin, vähän niin kuin kansainvälistymään. Ja sen jälkeen se jäi vaan niin kuin päälle, että mä tein sitä käytännössä englanniksi. Tämä on se välillä tietenkin vähän haastavaa. Munkin englanti, mä olin koulussa, mulla on vähän lukihäiriötä, mulla oli koulussa vähän kielten kanssa ongelma, että mulla oli tosi vaikea päästä kielistä yläasteella läpi, että se on tuottanut aika paljon mulle vaikeuksia. Myös vielä 2017 mun englanninkielen taito oli tosi heikko. Sitten mä aloin seurustelemaan espanjalaisen naisen kanssa ja mä siinä 3 vuotta puhuin englantia, niin sitten se kehittyi aika paljon. Ja sitten mä jotenkin, muutenkin mä tykkään nykyään opiskella sitä ja seurata. Musta on mielenkiintoista esimerkiksi aika paljon kaikki, esimerkiksi YouTuben kautta on paljon ohjelmia, missä ei ole tekstityksiä ollenkaan. Niin pystyy ymmärtämään tosi paljon sitten niin kuin enemmän, saa enemmän irti tavallaan maailmasta ja skeittauksesta ja monesta jutusta. Mitäs tuleeko enää suomeksi videoita? Niitä on moni kyllä pyytänyt. Kyllä mä jossain vaiheessa mietin, että olisi tehnyt suomi jaksoja, mihin olisi tehnyt tekstitykset, mutta kyllä mä uskon, että mä pidän sen kielen englantina, että siinä haastaa itsensä sopivasti ja tietenkin mä teen sitä joka päivä, se ei ollut oikeastaan mun alkuperäinen tarkoitus. Se alkuperäinen tarkoitus oli tehdä jakso per viikko, jossakin vaiheessa se vaan tuntui, että mikään ei riittänyt, että jos haluaa työllistää itsensä, niin pitää tehdä enemmän. Niin sitten se vaan ajautui tuohon tilanteeseen, että on se tietenkin raskasta joka päivä puhua englantia ja tehdä kaikki englanniksi, mutta se tilanne tällä hetkellä on, että en lupa, että teen suomi jaksoja, mutta ei se mahdotonta myöskään ole, mutta luultavasti pysyn englannin. Mitäs sä oot sanonut, että sä oot aika paljon noita töitäkin tehnyt, niin minkälaisissa työpaikoissa sä oot ollut? Kemissä varmaan mun ensimmäinen työpaikka oli vähän niin kuin linjastossa. Eli linjastossa tehtiin semmoista liimalevyä tai liimapuuta. Leikkasin sirkkelillä puuta ja laitoin kapulota koneeseen ja sitten liimattiin puukalikat yhteen ja niistä tuli jotakin pöytätasoja. Ja tuommoista tehastyötä, sitä mä tein joskus ennen kuin mä muutin tänne. Sitten mä muutin tänne ja menin Arelle rakennusapulaiseksi töihin. Tein niitä hommia 2 vuotta vai 3 vuotta. Sen jälkeen mä olin purkufirmassa 1 vuoden töissä, tein purkualan hommia. Mä kävin vähän aikaa Länsimetrossa töissä. Sitten mä oon rakentanut betonisia skeittiparkkeja oikeastaan ympäri Suomea. Turku ollaan tehty yksi ja Kotkan lähelle johonkin. Haminanko? No, joka tapauksessa siis Tampereen viereen ja Jyväskylän vieren kanssa joku. Ja sen jälkeen mä lähdin opiskelemaan sitä päihde- ja mielenterveyspuolta. Sen jälkeen mä oon tehnyt oikeastaan 2019 vuonna mä lähdin tekemään siivousalan hommia. Sen jälkeen mä oon ollut vuokrafirmoilla. Mä oon ollut varmaan ehkä kuudella tai seitsemällä eri vuokrafirmalla töissä. Sitten mä oon tehnyt niiden kautta rakennusalan keikkoja. Sitten mä olin myös postilla, mä olin töissä vähän aikaa. Mä olin ensin postilla, niin kuin postilla töissä, mutta sen jälkeen mä olin vuokrafirman kautta postilla töissä. Sitten mä olin keittiöhommissa, välillä tiskaamassa, välillä apukokkina. Asuntovuokrausta yhdessä firmassa ajoin pakua ja kuskasin tavaroita eri paikkoihin ja siivoilin niitä asuntoja, vei asukkaille avaimia ja hoidin niin semmoisia juttuja. Ja ruoka lähetti hommia, sitten autovuokrausta, varastoalan töitä ja sitten nyt mä oon jonkun verran piettänyt skeittikursseja. No oikeastaan no yhden vasta, mutta mä oon jonkun verran nyt tiennyt YouTubella tai sosiaalisella medialla rahaa, niin sitten mä oon nyt tämän vuoden tehnyt pelkästään sitä, että mä en oo tehnyt tänä vuonna mitään muita töitä kuin pelkästään niin kuin mun sosiaalista mediaa. Ja tällä hetkellä se tietenkään ei tuota vielä tarpeeksi elämiseen, että mä joudun tällä hetkellä niin kuin, hakemaan vielä tukia niin kuin sen lisäksi, mutta toivottavasti se on aina päivänä sitten
tienestit kasvaa, seurat pystyy sillä itsensä elättämään, tai sitten, että työllistää itsensä joltain muulta alalta ja pystyy skeittaamaan sitten vapaa-ajalla. Että välillä se on ollut vaikea yhdistää vapaa-aikaa, tai ei yhdistää vapaa-aikaa ja harrastuksia, vaan se, että on ollut vaikea yhdistää työtä ja harrastusta, kerta skeittaa niin korkealla tasolla, että sen työn pitäisi tukea sitä niin kuin skeittiharrastusta. Ja moni työ on just päinvastoin niin kuin ei tukenut yhtään sitä, vaan pahentanut sitä tilannetta ja tehnyt sitä tosi paljon vaikeampaa sitä skeittauksesta. Niin se on mennyt täysin väärin käytännössä se, että miten sen olisi kuulunut mennä. Että tosi rikas työhistoria, paljon kaikkea tehty. No siellä on kaikkea aika paljon tehty, mutta se käytännössä, että tosi paljonhan siellä on, kun annettu aloittaa alusta, niin tavallaan se ammattitaito, jos sen tietyssä jutussa, että tavallaan ei ole annettu sitä ammattitaitoa, miten se sanoisi, että moni firma on ollut sille, että ei ole tarkoituskaan ollut kouluttaa tai tarkoituskaan ollut niin palkata pidemmäksi aikaa, vaan käytännössä ne firmat on saattanut vähän niin hyväksi käyttää, tuu tähän nyt niin kuukaudeksi tai pariksi pyörimään, eikä silleen, että mä menen sinne ja olisi, niin kuin, että okei, että hei, sulla on mahdollisuus tässä firmassa päässä tai tässä duunissa päässä johonkin, että se on tavallaan vähän ikävää ja valitettavaa. Tietenkin saattaa osin olla omaakin vikaa tai saattaa olla osittain, että ei ole vaan niin kemiat mätsänyt tai en tiedä mistä johtuu, mutta aika monesti on semmoinen olo, että se on, että vähän on niin väärin tai kaltoin kohdeltu tai väärin kohdeltu joissain niin työpaikoissa kuitenkin niin harrastuksen tai jonkun muun jutun takia. Mites sä oot jollain videolla sanonut, että sun olo on kuin pystyyn ammutulla sammakolla. Sitä oli tosi paljon kysytty, että miltä se sit oikein tuntuu. Siis mä itsekin ihmettelin, että miten ihmiset takertuu siihen niin paljon. Että miten se tuli niin iso asia, että tosi moni sitä niin kysyy, että miltä se tuntuu pystyyn ammutulla sammakko-olo. Mutta se on itse asiassa se on mun äitin miehen sanonta. Ja se on joskus sanonut semmosissa tiukossa trikoissa lenkkeileviä ihmisiä, että se näyttää niin kuin pystyy ammutulta sammakolta. Että kun sulla on niin tiukat vaatteet päällä, että sä et pysty kunnolla liikkumaan. Ja totta. Että se ei ole mun keksimä sanonta, että mä oon varmaan kerran sitä sanontaa niin kuin mun videoblogin aikana käyttänyt tai sanonut. Ja siitä jostakin syystä tuli niin kuin jonkunnäköinen meemi tai nettijuttu. Että mä en niin paljon seuraa niin kuin nuorison, että minkälaisia meemejä musta tehdään. Tai mä en oikeastaan seuraa niitä juuri ollenkaan. Että, mutta tietenkin aina kun mulle tulee kommentteja, niin mä luen tietenkin niitä. Vaikea sanoa, että miltä se sitten tuntuu, varmaan vähän ahdistavalta. Miten sä itse sitten, mä en ole yhtään sun sisältöä niin seurannut, tai mä monesti kun mulle tulee ihmisiä kysymään johonkin mukaan, niin mä en välttämättä perehdy siihen asiaan niin kuin etukäteen, että musta on mukava mennä joihinkin juttuihin silleen, ei nyt tietämättömänä, mutta kuitenkin vähällä tiedolla ja sitten ottaa selvää sinne tilanteen päällä, että minkälainen juttu, niin sä myös itse teet siis YouTube-kanava. Juu, mulla on YouTube-kanava. Paljon sulla on seuraajaa? Mulla on 100 000 tilaajaa vähän päällä. Oho, kuinka usein sä julkaiset video? Mä yritän julkaista 4 kertaa kuukaudessa video. Välillä enemmän, välillä vähemmän. Okei. Okay. Ja joskus yläasteellahan mä laitasin joka päivä videoita, kun yritti saada silleen jotain tiekkä, mikä onnistuisi. Niin. Loppuunpalaamisen rajoilla monesti, kun yrittää tehdä sitä, niin kuin mulla kuskin mun Instagram-postauksetkin, niin ne saattaa viedä niinku per postaus niinku 10 ja 10 tunteja. Mun pitää miettiä, että mihin mä menen kuvaamaan ne. Jos mä niinku nyttenkin alkaisin, kun mä en ole nyt suunnitellut tälle päivälle, että mä tuun tänne skeittää, että mun pitäisi nyt alkaa niinku kylmiltään miettiä joku temppu. Tää niinku alkaa sitä miettiä vaikka edellispäivänä tai aamulla, että mitä temppua mä alan niinku tekemään. TikTokkin mulla on välillä niin, että laitanko mä sitten musiikkia vai enkö mä laitan musiikkia ja sitten tietenkin liveit vielä erikseen ja sitten YouTubeen tavallaan, että siinä on niin paljon kaikki ne mun ruokajutut ja kaikki, että siinä on niin paljon kaikkia eri juttuja, että se niin kuin, tuntuu, että on välillä melkein niin kuin, loppuunpalamisen rajoilla. Olen koko ajan niin kuin, pyrkinyt siihen, että mä saisin pietettyä niin mun tavallaan temput ja sen tavallaan kontentin silleen suhkot silleen lyhyenä ja että mukaansa tempaavana, mutta sitten mä tavallaan myös ymmärrän, että välttämättä ne ei just sen takia, kun se on niin silleen, miten sanois, no en mä halua niin kuin skeittareita silmissä liikaa itseäni, että liian aitoa tavallaan se mun skeittas, se ei välttämättä sen takia niin kuin aukea sitten, niin kuin, että kun mä teen sitä liian aidosti tavallaan, se ei aukea sitten niin paljon niin kuin muille ihmisille, niin sitten, mutta se on tavallaan itselle mieluisinta tehdä sitä niin kuin skeittausta pelkästään sillä tavoin, mutta sitten se on tosiaan haastavampi tehdä niin kuin sillä myöskään rahaa sillä tavoin, että jos sitä niin kuin tekee pelkästään tosi silleen aidosti, niin sen takia justiinsa YouTube-kanavat sun muut, missä sitten on taas niin kuin oppinut tavallaan tekemään muunlaistakin kontenttia. Niin, ja siellä on kaikkea muutakin niin, sun elämästä. Välillä munkin YouTubea seuraavat saattaa piettää mua aika silleen hulluna ihmisenä, että siellä tulee aika paljon niin kuin kommentointia skitsofreenioista ja, ja niin kuin homoksi haukkumista, mitä mä en ole, ja myös niin kuin tosi paljon niin kuin
myös semmoista vaikeita asioita niin käsiteltäväksi, niin se ei ole todellakaan niin helppoa tehdä sitä, mutta joka tapauksessa. No niin, Aapo, suuret kiitokset, kun tulit tänne haastatteluun. Kiitos, oli hauska tavata. Tosiaan kaikki, tilatkaa Aapo Olerva. Tämä video oli varmaan tässä.